No niin, onks lempinimiä? Sanoks Roope vaan? No on mulla. No Hine on ja sit nyt on tullut raskiaksi, semmonen kuin Hinny. Hinny? Ei. Se on jenki, se käy jenkes hyvin. Niin. Hei. Tää paikka tässä näin. Vuonna 11, kun voitettiin tässä mestaruus, tultiin Espoosta, niin tää oli ihan koko tää rafla. Tää oli ihan tänne faneja. Ja kaikki, jotka ei mahtunut tonne Espoon halliin, niin täällä oli screenit kaikki, ne katsoi peliä täällä. Tää oli vastaanotto. Mitä luulet, olisiko tää hyvä paikka teille tänä vuonna, jos... No eikä, tulisi, niin, perinteitä jos hyvä jatkaa. Niin. Tää sanon, tuot tulee rappusia pitkiä tähän. Niin. Nostaan pyttyä ja ottaa yleensä. Tässä makea paikka. Kyllä. Otaks tästä? Otetaan joo ihme. Tästään paikat. Mä juttelin tossa Puljunkikkaan, mä kysyin Puljulta, että Onks toi haippi? Onks sulle yhtä kova haippi, mitä Puljulla ja Sepellä? Ja onks täällä kans likkoja odottaa? No kyllä, niitä jo odottaa. Ai että on se kyllä kova. Miksei meitä vanhoja partoja kukaan tuon odottelet? Mä muistin, jos silloin kun itse tuli ja kuullut paljon juttua, kuinka kopissa ja nuoremmat varsinkin. Silloin mä olin jo kyllä oli ikää sen verran, että ei enää ruvettu muiluttaa, mutta että nuoremmat, aina testataan vähän, että tuleeko sit oikein semmonen kunnon rämäpää stadilainen? Onko sua testattu tuo kopissa? Tuleeko kettuilla paljon tuosta tamperelaisuudesta? No oikein sitä nyt vähän on tullut, mutta ei ihan hirveästi sillä tavalla. Ihan hyvin on päässyt olemaan. Kuka on kovin stadilainen kundi tuo kopis nykyään? Se on kumminkin Södet ja Kibet ja nää on lähtenyt. Niin kuka siellä nykyään on semmonen? Onko se tää meidän viran oma vahvistus? Onko se kovin stadilainen? No eiköhän se ole. Niin, mä luulen, että se on. No sillä on pitkä perinteet kyllä HIFK:ssä. Mä oon kattelun vähän sun Instaa, että siellä on hissikuvia jonkin verran, niin tuleeko se, onko se aina ollut semmonen, että katsoo mitä päällä laittaa? No, aika paljon tulee katteltua, että niinku, mitä ostaa just ja mitä pistää päälle. Niin, no joku tämmöiselle vanhalle pari. Mä nyt pistin vähän huivia ja uutta takkia päälle, kun pääsee telkkarin kerrankin. Niin pistää vähän, mä ajattelin kysyä, että mitä yleensä mä menen kollegepöksyissä ja lenkkareissa, niin pääsee ihan hyvää, jos välillä pukeutua. Ja paremmin ne rahat sinne laittaa, eihän niitä mukaansa mitään niin, saa täällä. Kyllä. Vai joo, niitä pankkitillä kannata pitää tätä rahaa? Ei missään. Tuliko mitään mieleen, missä pitäisi värittää? No ei, mulla ainakin yksi tuli mieleen, että Märältä tuli terveisiä. Niin kuin, että, eikö sulla muuta tekemistä kuin olet lomalla? Voi sun, silloin kun joku tarjoaa töitä, silloin töitä on tehtävä, vaikka harrastushan. Tää on, hei tää työ tää on. Tää on mukavaa, Kari jätkien kanssa värittää hallille. Kai tuossa kiekostakin pitää vähän puhua, niin veikkaus, mitä luulet, kumpi menee loppuottelun toisessa sarjasta? Eli siellä Kärpät Tappara taas kahden viime kevään tavoin kohta, nyt jo välieris, mutta mitä luulet, kumpi niistä menee finaaleja? No, mä luulen, että siellä on Tapparaa niin paljon kitkaa, niin että ne aikoo nyt niin voittaa, niin näyttää niille. Kun pari vuotta takaperin nyt, niin ei ole riittänyt vielä. Niin. Minkälaista olisi pelata SM-finaaleja Hakamettässä? Hyvä, se olisi aika hienoa. Tei mennä asioitten edelleen. Niin, se on just näin. Niin, hoitakaa jyppiä. Hei, tsemppiä peleihin. Jep, kiit. Ja näin Hoki nyrkit siihen loppuun vielä Roope Hintz ja Ari Wallin. Mä sanoisin, että Ari Wallin on semmoisen debyytin tehnyt näihin tuotantoihin, että on ihan niin kuin yhden kahden viikon päässä siitä tohjaa monikameratuotantoa täällä. Että kyllä uran jälkeen löytyy hommi. Hei, Tää oli vastaanotto. Mitä luulet, olisiko tää hyvä paikka teille tänä vuonna, jos... No eikä, tulisi... niin, perinteitä jos hyvä jatkaa. Niin. Tää sanon, tuot tulee rappusia pitkiä tähän. Niin. Nostaan pyttyä ja ottaa yleensä. Tässä makea paikka. Kyllä. Otaks tästä? Otetaan joo. Tästään paikat. Mä juttelin tuossa Puljunkikkaan. Mä kysyin Puljulta, että onks toi haippi? Onks sulle yhtä kova haippi, mitä Puljulla ja Sepellä? Ja onks täällä kans likkoja odottaa? No kyllä, niitä jo odottaa. Ai että on se kyllä kova. Miksei meitä vanhoja partoja kukaan tuon odottele? Mä muistin, jos silloin kun itse tuli ja kuullut paljon juttua, kuinka kopissa ja nuoremmat varsinkin, silloin mä olin jo kyllä oli ikää sen verran, että ei enää ruvettu muiluttaa, mutta että nuoremmat, aina testataan vähän, että tuleeko sit oikein semmonen kunnon rämäpää stadilainen. Onko sua testattu tuo kopissa? Tuleeko kettuilla paljon tuosta tamperelaisuudesta? No oikein sitä nyt vähän on tullut, mutta ei ihan hirveästi sillä tavalla. Ihan hyvin on päässyt olemaan. Kuka on kovin stadilainen kundi tuo kopis nykyään? Siellä on kumminkin Södet ja Kibet ja nää on lähtenyt. Kuka siellä nykyään on semmonen? Onko se tää meidän viran oma vahvistus? Onko se kovin stadilainen? No eiköhän se ole. Niin, mä luulen, että se on. No sillä on pitkä perinteet kyllä HIFK:ssä. Niin. Mä oon kattelun vähän sun Instaa, että siellä on hissikuvia jonkin verran, niin tuleeko se?
Tuleeko se, onko se aina ollut semmoinen, että katsoo mitä päällä laittaa? Aika niin. Paljon tulee katsoa, niinku, mitä ostaa just ja mitä pistää päälle. Niin, no joku tämmöiselle vanhalle paremmin. Mä nyt pistin vähän huivia ja uutta takkia päälle. Mä, kun pääsee telkkarin kerrankin, niin pistää vähän. Mä ajattelin kysyä, että mitä yleensä mä menen kollegepöksyissä ja lenkkareissa. Niin pääsi ihan hyvä, jos välillä pukeutua. Ja paremmin ne rahat sinne laittaa, eihän niitä mukaansa mitään niin, saa täällä. Kyllä. Vai joo, niitä pankkitillä kannattaa pitää tätä rahaa? Ei missään. Tuliko mitään mieleen, missä pitäisi värittää? No ei, mulla ainakin yksi tuli mieleen, että Märältä tuli terveisiä. Niin kuin, että, eikö sulla muuta tekemistä kuin lomalla? No niin, no, onko sulla lempinimiä? Sanoitko sä Roope vaan? No, mulla, no Hine on ja sit, nyt on tullut raskikeksi, semmoinen kuin Hinny. Hinny? Se on jenkki, sekä jenkesy. Niin. Hei, tää paikka tässä näin. Vuonna 11, kun voitettiin tässä mestaruus, tultiin Espoosta, niin tää oli ihan koko tää rafla. Tää oli ihan tänne faneja. Ja kaikki, jotka ei mahtunut tonne Espoon halliin, niin tää oli screenit kaikki, ne katsoi peliä täällä.